Valtatie 7 on osa EU:n tärkeänä pitämää Pohjolan kolmion liikennejärjestelmää. Se on myös osa Suomen tärkeintä kansainvälistä yhteyttä, Eurooppa-tietä E18, joka kehitetään moottoritieksi koko välillä Turusta Vaalimaalle ja edelleen Pietariin. Valtatie 7 tiesuunnitelma Haminan kohdalla perustuu vuonna 1996 laadittuun ympäristövaikutusten arviointiin ja vuonna 2005 valmistuneeseen yleissuunnitelmaan. Valtatie ohittaa Haminan keskustan sen pohjoispuolitse. Tämä linjaus päätettiin seutukaavassa vuonna 2001. Sen jälkeen Haminan kaupunki on laatinut alueelle moottoritien sisältävät yleis- ja asemakaavat. Moottoritien nopeusrajoitus on 120 km tunnissa. Paitsi Summan ja Husulan välisellä kaupunkijaksolla nopeus on 100 km tunnissa. Sisääntulotiellä nopeudet pienenevät 80 km tunnissa 40 km tuntivauhtiin keskustaa kohti ajettaessa. Haminan uusi ohikulkutie erkanee Summassa nykyisestä moottoritiestä ja jatkuu kohti Husulaa nykyisen valtatien 26 kohdalla. Moottoritien väyläarkkitehtuurissa käytetään koko E18-tielle suunniteltua yhtenäistä värimaailmaa. Liikenteen meluhaittoja lievennetään asutusta suojaavilla meluesteillä. Summan pohjoispuolelle tulee maankäyttöä palveleva lankamalmin eritasoliittymä. Lankamalmin alueelle on suunniteltu kaupan ja liiketoiminnan laaja keskittymä. Alueella olevat pohjavesialueet suojataan tienpidon ja liikenteen haitoilta. Paikalliselle ja kevyelle liikenteelle rakennetaan rinnakkaistie Summan ja Husulan välille. Ruissalon eritasoliittymä on keskeinen yhteys Haminan satamasta moottoritielle. Satamaan johtavalle Suokallion tielle tehdään kevyen liikenteen väylä ja melusuojauksia. Moottoritie jatkuu syvässä kallioleikkauksessa Ruissalosta kohti Husulaa. Tien yli rakennetaan Ruissalon vihersilta, joka palvelee ulkoilijoita ja kaupungin hiihtokeskusta. Se on myös ekologinen käytävä eläimille. Moottoritie alittaa satamaan johtavan rautatien ja jatkuu kohti Husulan alittavaa tunnelia. Tunneli vähentää tiestä ja liikenteestä asutukselle aiheutuvia haittoja huomattavasti. Hautausmaat yhdistetään puistoalueella. Paikalliset tieyhteydet rakennetaan tunnelin päälle. Husulasta uusi valtatie kaartaa kohti Kolsilaa Kirkkojärven natura-alueen pohjoispuolitse. Arvokasta lintuvesistöä ja luontokohdetta suojataan läpinäkyvillä meluesteillä. Husulan eritasoliittymä yhdistää moottoritiehen Taavettiin ja Lappeenrantaan johtavan valtatien 26, joka on tärkeä raskaan liikenteen kuljetusreitti. Moottoritie kulkee Kolsilan ja Sivatin nauhamaisen kylärakenteen poikki. Kirkkojärventie ylittää moottoritien koulun pohjoispuolella. Kolsilan asutusta suojaavat meluvallit ja meluseinät. Kolsilaan rakennetaan lyhyt kalliotunneli, joka vähentää moottoritien haittoja asutukselle. Tunnelin päällä säilyvä luonto toimii eläinten kulkureittinä. Kolsilasta tie suuntautuu kohti Lelua. Tien alle ei jää arvokkaita luontokohteita. Autoilijoille avautuu näkymät laajalle Mäntyjoen peltoaukealle. Yksityisteiden kohdalle rakennetaan risteyssiltoja, jotka turvaavat nykyiset kulkuyhteydet moottoritien poikki. Osa silloista tehdään erityisesti hirvien kulkureiteiksi.
Lelun liittymä kytkee nykyisen valtatien moottoritiehen ja on samalla Haminan itäinen sisääntulokohta. Liittymä on välivaiheessa tasoliittymä, mutta se rakennetaan eri tasoliittymäksi, kun moottoritietä jatketaan kohti Vaalimaata. Nykyinen valtatie jää moottoritien rinnakkaistieksi ja paikallisen liikenteen käyttöön. Museotien liittymään rakennetaan kiertoliittymä Haminan itäiseksi porttikohdaksi. Se alentaa ajonopeuksia lähestyttäessä Haminan keskustaa. Haminan eritasoliittymästä haarautuu läntinen sisääntulotie, jota parannetaan maankäyttöä palvelevaksi keskustaväyläksi. Sisääntuloväylän arkkitehtuurilla on Haminan kaupungin omaleimaisuutta edustava ulkoasu ja väri. Sisääntulotielle rakennetaan ajosuuntien väliin keskikaide parantamaan liikenneturvallisuutta. Poitsilan eritasoliittymä on Haminan sataman ja Summan tehtaiden tärkein liittymä. Poitsilasta keskustaan päin tien keskelle tehdään viherkaista, jossa on istutuksia ja tievalaistus. Pitäjän saaren kohdalle rakennetaan Haminan läntiseksi portiksi kiertoliittymä, johon yhdistyy nykyinen Helsingin tie. Pitäjäsaaren ja keskustan välille tehdään uusi kevyen liikenteen väylä. Se korvaa Tervasaaren purettavan vanhan siltayhteyden. Ratapihan kadun ja Merikadun liittymään rakennetaan uusi kiertoliittymä. Haminan ohikulkutie poistaa E18 tieltä ainoan kaupungin läpimenevän liikennetulpan ja turvaa tielle yhtenäisen palvelutason. Ohikulkutien myötä liikenteen haitat kaupunkiympäristölle ja asutukselle poistuvat. Vakavat liikenneonnettomuudet vähenevät. Sekä meluhaitat ja pohjavesien pilaantumisriski pienenevät. Ohikulkutie vaikuttaa positiivisesti eteläisen Kymenlaakson elinkeinotoiminnan ja kaupungin maankäytön kehittymiseen. Hankkeen on arvioitu maksavan 155 miljoonaa euroa. Tiehallinnon tavoitteena on, että moottoritien rakentaminen alkaa vuonna 2010. Rakentaminen kestää noin 3 vuotta.